Oikein. Oikea laita, niin siellä on liikaa. Missä Keponen? Siellä on vastas kuitenkin omi. Ei sieltä sieltä keltaisia! Häh? Tulkaa tänne nyt sieltä, älkää menkö koko ajan sinne. 2, 3 aina. Pysykää siellä, yksi tulee tää reunalle saakka, loput pois. Loput pysähty, yksi tulee reunalle ja loput jää. Loput jää tänne. Tuo vasemmalla. Mikä tilanne ja tuossa on omia paljon. Mikä aju? Tuli pois, tuli ihan hazardia. Mun mielestä meidän kannattaisi sitä Saikkaa. Hei! Jami! No nyt on jännää Outpostilla. Täällä on 2 valokuvaajaa samaan aikaan. vasemmalle puolelle. Kohteita on luultavasti 2 tai enemmän ottaa. Omia. Pääsit kauempaa, jos se on valla. Lähestymme siltaa. Valmiina ylittämään. Silta löydetty. Juuso. Ääniä kuultu. Rantanen, Otto, Juuso. Peretkää. Hei noniin! Hei, snipun jätkät on joku! Toi koppi niin alakerras ikkunasta pystyy ampumaan. Meistä ei oo snippuja. Meistä ei oo koko Topi. On tän nousi. Levitti riskari, niin sopii. Joki tää Hanala. Ala meilläkin oli hirveän hoivakas. Nyt kaikki isot on. Se oli kyllä niin kiva se koirkilan valtaus, kun oli raadassa karaa. Mennään nyt, ei tossa oo mitään pahaa. Mennään siellä. Siinä ihme puolet puuttuu tossa noin. Mulla on idea. Jos aletaan lähestyä nyt tota reittiä. Miksi lähdetään tästä vaan sinne Hanalaan, hei? Jätkät. Häh? Tästä läpi Hanalaan. No aina ovat siellä muutama vihollinen. Niin on jo Ojala tippu jo sieltä. Ojala tippu. Eihän Ojala sit tullu vielä ohi vielä. Tuli, se käveli tosta äsken takas. Ja se tippui jonkun tyyppi. Tuossa on yksi aika uusi toori, mä oltiin siellä, niin siinä on vihu alakerran. Eli mistä mennään? Mitään hajua. No miksi vähän vetää siitä? Lähdetään mennä tästä toi läpi. Vähän hajannutaan. Ei kaikki mennä hajalla. Ei kaikki. Tuolla. Mitä? Onko sun sormi? Hei mä kävin hoidolla. Ei. Ne on hallinnut kaikki. Ei suppuu! Hanala Suomelle!
Tuossa levittäytykää! Levittäytykää! No niin, nyt saattaa hyvin. Länni tippu. Miten ripalle käy? Joo, ripaa vielä siellä. Kyllä katsoo ripaa vielä. Viisi pärjää yksi. Tässä on ihan mukavaa. Outpostin lippu hajosi myös äsken. Yritän Takana! On päässyt kiertää se. Rassi, kato se epe. Näkyy siellä takana montakin vai? aika. Tornissa! Mitä? Tornis on! Tornis on! Tornis on läjä! T6, T7, kaikille muillekin tornissa on tornissa. Näkyy huonosti! Pidätte sitä huolesta, että onko selkeä. Musta hahmo! Olit varjossa. Ei mitään, näitä sattuu. Vittu. Siellä on ihan just toisen Espa siellä edellisellä P-Pro. Joo. Niin! Muuttakaa! Gren! On pois! Matti! Ota hetki, töstä. 76, täällä T7, täällä T6, niin ampukaa suoja tulta. Oikealla takana! Ei ole takana, osu! Vihollis takana! Takana, niin! Tonne noin! Oseimmat tuolta kuusikon reunasta takana! Vittu tän! T6, täällä T7:lle viesti ja meillä tulee alkuperäisestä hyökkäyssuunnasta vihollinen Resmas meidän taakse. Te etenette edelleen alkuperäiseen hyökkäyssuuntaan. Putti. Hyvä juttu. Lippu on meidän, ei vittu tuo. Onko lippu meillä? Ei ole. Oho, Eikö P4H-kussakin ollut lippu? on. Joo. Mennään P4H-kuhun. Torni puhdas! Torni antaa!
valvottu, korkea valvottu. T6, T7. Ottakaa täytysfunot, joku jätkä torniin täystää! Sami torniin täystämään! Eero, mikä tilanne? Mitä on? Mikä tilanne siellä? Korkea on meidän hallussa! Saitteko? Pate Iiro! Mitä? Korkea on meidän hallussa! Ok! Ok! Tigerit! Kokoontutaan Korkeaan puolustusasemiin! Irti Korkeaan! Kaikki teijät Korkeaan, ottakaa puolustusasemat! Tänne näin! Pidetään 8 minuuttia, saa loppuryhmä takas! Eikö tuosta oikein ole sitten vielä? Reippaasti kaikki teijät Korkeaan! Näkyykö mitään, Sami? Ei, kirjassa on. Hyvä. Näyttää kylässä vihollista! Näyttää kylässä vihollista! Hän näyttää puolustusasematin suuntaan! Iiro, Pate! Ottakaa puolustusasemat täyttätyä suuntaan! Valmis, Pate! No, mä tuun sinne! Eikä tuohon pususkalusteessa! Ottakaa hankitaan toi puhki sitten sillä työpampulasella. Ne teetti vartioon tuonne teotta kyllä päästä. Muuten täällä on ihan hyviä kuluja pitkä. Ok, ottakaa syrjäisemät, nyt pystytään hyvin ampua sinne päin. Keltainen edellä. Piru oli jäänyt hittikin. Tää on tyyppähitetty läpi. Tämmöset täällä poltuttiekkaan ja ne on hyvin. Tää on laimen. Eihän se olla hyvää mehua täällä. Tää on ihan hyvää mehua. Elikkä, kuka soot ja mitäs täällä, missä soot ja? Olen eläin. Olen Iikka Lipponen Vihti Airsoftista ja täällä pelaamassa Airsoftia Vihtijärvellä. Mikäs tapahtuma tänään on kyseessä? Vihtijärvi Conquest-tapahtuma. Mikä siinä on ideana? Vallota lippupisteitä. Mites tämä, onks tää nyt mikäs mones rundi menossa? Ensimmäinen rundi on pelattu, ensimmäinen tauko ja täällä jaetaan hodaria ja mehua. No, onko ollut hyvää hodaria? On ollut hyvä hodaria. Onko ollut mitään valittamista nyt tähän näin yleisesti? Että... No täällä on toiset on pelannut vähän erikoisin tavoin. Että... Entäs sitten tää ilma ei ole mikään kaikista paras softaussää, että täällä vähän ropisee välillä ja... Se on ihan pukeutumiskysymys se ilma. Entäs sitten tää porukka, että onko tää mitä positiivinen vai... Täällä on erittäin positiivinen meininki. Ollaanko me järjestäjät sitten minkälaisia, ollaanko me ihan... Ollaanko me... Housut ainakin hyvät, ei kun No niin, yes. Kyllä järjestäjät on ihan jees, että mieluiten tänne tulee Ei pelaamaan. pärjää Vihtijärvellä. Jep, ja entäs sitten kumpi nyt tässä johtaa tällä hetkellä? Keltainen ilmeisesti voitti. Loistavaa, että... Meillä on tää sankari. Onko täällä sitten terveisiä halukka lähettää? En halua lähettää. Terveisiä äidille. Terveisiä joo, äidille ja muille kauniille eläimille. No niin, loistavaa. Käy.
savut hallussa? Mulla on. Joo, mä sit pyydän sulta, jos täällä joku ryhmä niitä alkaa huutele. Niin, koska siellä on nopeimmat jo ollut. Kolme kaatuu, paskaa vasen, kaikki loput kaatuu. Takaria kammoja. Tällä tiellä. Jalka tulla väitellä. Joo, eteenpäin vaan! Tapahtuuks missään mitään? Vastaan! Hitaasti eteenpäin! Mene! Vain! Hei, suojatkaa tätä! Kattokaa teille suuntaan! Vasemmalta! Vasemmalta! Kiekko Kukunen, sä tippui! Heitä toi helvettiin! Ajattelin podcastia, mikä merkitään, mutta se on kyllä Missä on nyt? Suuret tuolla metikössä. Ai jaa, vai? Juostaa tuolla pellolla. Tutkikaa noin mikkulat millä, no isällä. Mennään tonne oikealle pellolle. Suoraidis. Tää on varmaan kun Pidetään puolella. Nyt kokonaan pellit on Tuolla! Tuolla, nyt on vähän piirtetty! Pitää olla kusissa. Sitten voidaan tuolla. Hei! Mikko! Kato Kusto! Siellä! Tuota tänne! Ne on tuolla puun takana.